Elikkä mä oon hankkinut tämmösiä muotteja, niin mä ostin tuolta SPR:n kontista. Siellä oli vissiin 3 muottia, pari euroa. Sitten mä oon laittanut tämmöstä niinku kanajauhelihaa ja kananmunaa. Semmonen joku 400 grammaa kanajauhelihaa ja sitten 3 kananmunaa. Nämä on tämmösiä tähtiä. Ja nämä on sitten tommonen 2-3 tuntia tuolla pakkasessa. Ja mä tossa tein jo satsin. Niin tosi hankala irrottaa, että kannattaa ihan 5 minuuttia antaa olla. Ennen kuin ne saa irti. Et jos tietty laittaa kookosöljyä tonne pohjalle, niin, niin varmaan lähtee sit helpommin. Ja jos tätä niinku ei halua laittaa enempää, että laittaa vaan sitten yhden satsin, niin loput voi tietty paistaa pannulla itselleen välipalaksi. Ja näitä sitten kun on nyt hampaat vaihtuu, niin voi antaa makupaloina sitten pari kertaa päivässä. Mä ostin kyllä tosta Mustistaan Mirristä, kun oli tarjouksessa, niin noita kanasydämiä. Niin nekin käy ihan niinku makupalana ruoan yhteydessä. Oon antanut nyt niitä. Tää nyt riittää tää loppu sitten. Mulla oli tossa aikomuksena ostaa sieltä kontista niinku pingviinejä, mutta ilmeisesti sit tarttu käteen tommonen siljalainen mainosjuttu. Mutta ei se haittaa, ei koirat siitä tiedä, että on mainosjuttuja vai mitä. Että tätä voi sitten tehdä niinku, olisi ehkä saanut, jos olisi laittanut kookosöljyä vähän pohjalle, niin saanut sitten nämä kaikki muotit täyteen. Eli nyt täällä on sitten näitä siljalainen muotteja ja sitten on, nämä on ihan kivan näköisiä nämä tähdet. Mä oon irrottanut nämä ja laitan tonne muovipussiin uudestaan pakkaseen. Ja täältä sit voi antaa annan tästä koe maistiaisen. Mitä sä tykkäät tämmöisestä jäisestä? Oisko kiva?